Ranger, Wing Diver, jep, siinähän se. Ja totta kai pitäähän Kleevakin näkyä, totta kai. Ei, se on Japani, jos ei näy. Sitten on Air Raider ja sitten on tää Fencer, jolla mä oon pelannut. Katsotaan, olisiko mun nyt... oliko mulla yhtään mitään? Mä haluan pitää... Nää antaa mulle tämmösiä typeriä asioita, että mä en halua käyttää. Particle Cannon, wow, mikä vittu. Kuulostaa kivalta. Kuulostaa sellaiselle, jolla ehkä voisi jopa ampua pari hyönteistä alas. Joo. Mun anime, mun waifuni on täydellinen. Let's go. Oh yeah. Oh yeah, nyt lähti. Mullekin tuli latausruutu Wing Diver heti sille, noni. Noni, näytähän miten liidetään. Kato, mulla on bonihännäkin vielä. Ei, herra jest. Mä en se tuo. Ei, hämähäkkä. Okei. Okay. Outo abrupt katskine. Joo. Pitäks me ampua toi seitti? Ei se tuhoudu. What the fuck? Ei tuhoutu ne. Hyi, kun se tippu alas. Hyi, hyi, vittu miten iso ruma asiat. Hyi, hyi. Sulla on varmaan nähtäis jonkinnäköinen arachnofobia vai? Isoilla hämähäkeillä, mut pienet hämähäkit mua vaan ihan sille fine. Mutta vittu, tommoset niinku esimerkiksi just kaikki tarantelit ja tällaset niinku, jotka on vähänkään niinku isompi kuin normihämähäkit. Niin hyi! Ja nää on vähän niinku astetta isompi. Tämä on mahdotonta. Tää on ärsyttävä, kun tää rakettirepulla kestää vittu ikuisuus ladata. Ja sit mä käytännössä mä en pysty ampumaan, jos ei mulla oo rakettireppua. Mä en pysty lentämään hypytoihän hemmetin lyhyitä ja niin edespäin. Okei. Okay. Ai, tää oli kuollut jo. Mä vaan löin sen kuollutta ruumista. Sä oot vähän niinku isä. Ouch. Sieltä tuli nyt vähän diippiä settiä. Tuota historiaa en ole kuulemassa muussa kuin Dr. Philin ohjelmassa. Se on ainoa paikka tollasille. Titki, joku kilju korvaa, herra jestas. Relax, girl. No vähän mähäkkiä. Poink! Come on, poink! Vitsi tipu jo alas sieltä, kiitos. Ei, ei se nappas minut, ei, mitä ihmettä tapahtuu, ei, et sinä et ota minua mukaas, ei! Ei! Nyt se vettää mua tästä läpi tästä, help! Help! Apple. Help! Help! Mitä? Help! Mut, mitä täällä tapahtuu? Help! En tiedä itekään, help! Help! Oh, mä pääsin vapaaksi. Herjes! Oh shit! Ja tuo vaatii latausaika niin pitkä. Siinä! Nyt se seitti tuut sitä alas. Tule se alas sitä. Tipu alas. Hyi, kun se tippuukin! Hyi! Älä tunnu lähelle! Hyi! Wait, what? Sanoitko sä just niinku, että nää hyönteisten niinku NX-älykkyys on niinku ylittänyt ihmisen? Ylittänyt, joo. Sano. Jotain, mitä on hyvin vaikea ymmärtää sillä. Mä sanon bullshittia niin pitkään, kun ne ei osaa puhua. Niin. Sitten kun ne puhuu, niin ehkä joo, mutta kun ne ei osaa puhua, niin no. Paitsi, jos ne on niin kuin edistyksellisiä, että ne puhuu telekineettisesti. Se on totta. Tai sitten niillä on semmonen ihme alien ääni tai semmonen... Joo. Se kuuluu semmosella taajuudella, mitä me ei voida mitä ihminen ei voi kuulla. Ainoastaan koirat ja kissat. Ja lapset. Ja totta. Ja, niin. Ja lapsethan on ollut aina niinku... Niitä... Lapset... Vauvathan on aina niinku ollut viisaampia ihmisiä ikinä.
Niin ja, niin, ja siis, ja aikuisethan aina uskoo, kun lapset puhuu, niinku kaikkea mitä lapset sanoo. Joo, se on tottakai, etkö sinä mukaan? Kyllä mulla ei joku tommonen taaperu tulee tuolla sanomaan tuolla kadulla, että sä oot tyhmä, niin mä sanoin, joo, mun pitää uudelleen ajatella mun elämä. Mä kuuntelin vauvoja, vitti. Eli käytännössä YouTube-kommentit. Ei vitti, mulla vasta ekaa kertaa tuli niinku ihan oikeesti tota minun yhteen videoon tuli vasta ekaa kertaa niinku semmonen negatiivinen kommentti. Niinku semmonen oikeesti negatiivinen. Mä olin sille, että tämä on ensimmäinen. Joo, miten tää mun ase... No niin, nyt sä alat ampumaan. Herran jumala, kun kestää kauan. Jaa. Tää on siis, mä otin kasteeniseri. We're brother in war. Brother from another mother. Tää seinit kestää ihan liian paljon. Joo, siis kun sulla on se fenseri, niin siinä minigunissa kyllä menee puoli vuotta, nyt se kroppe on. Joo, saatana. Sitten pallo, sillä pallo. Shield... Donner kerkee syntymään kuolemaan ennen kuin saatana alkaa ampumaan oikeesti. Ja sitten shieldi tota, sehän deflektaa, jos ne ampuu, jos sylkee sun päälle jotain, niin diipadaapa, niin sä pystyt deflektaamaan. Joo. En ikinä opetellut käyttää sitä, niin mä otin sen poikki mun arsenalista, mä olin silleen, fuck it, mä opit jo full offense. Et karka minnekään hämähäkkä. Yeah, sitä minäkin. Aiku on täällä näitä murhaisiakin näköjä, herranjestas. Mä kun mulla on toi Blast Hole Spear aseena. Mä luin et Butthole Spear. Mä oon sillä, että okei, no niin nyt päästään mielenkiintoiselle alueelle. Kyllä se on. Kyllä mä ainakin tökin niillä peppuun sitä. Niin. Näillä on niin iso peppu, se kannattaa tehdä tässä, joten periaatteessa on, joo, oot oikeassa. Mut se on kato, varmaan... Se on vaan pitänyt nimetä sen mukaan, koska... Just näin. Niinku, ihan vaan niinku noin niinku siveellisistä syistä. Joo, ja että rahoitus on saatu läpi. Joo. Kuvittelen, että joku vittu nykyään aikana olisi silleen, että joo, mä haluun tehdä semmosen niinku... Mä haluun tehdä keihään, sille aseeksi. Sitten on sille okei. Okay. Mä haluun tehdä se uudestaan, että se niinku vittu jakautuu, tai se niinku... Kun sä ammut sen, niin se vittu tulee semmos miljoonan kilometriä pitkäksi, se saakeliin keihä. Sitten on, joo. Että joo, mutta entäs kun muilla on ase? No, sitä en oo vielä miettinyt. Iu! Taas nappas minua hämähäkki. Missä se? No kyllähän tossakin tos. Toi. Kyllähän sillekin on annettu lempi. Tietysti voi olla, että on annettu lempinimenä, mutta se ei ole virallinen nimi. Kyllähän niin. Se Counter-Strikeissa on se ne puukot. Ne tapit, niin mitä sanotaan niinku anaalitapeiksi. Jep. Herran jestas, tämä vie helttiä ihan hirveesti. Missä hemmetistä asti se nimittäin otti minut kiinni, tää yks hämähäkki? Hemmetti! Herran jestas, kuole! Help! Herran jumala, little help! Need a little help! Joo, mä oon tulossa. Little help! Mä oon taas jumissa tälle sillan alla. Fucking hell. No voi vittu, voitko nyt liikkua johonkin suuntaan? Oh, thank you. Siis kun tää suostuu niinku joskus silloin tällöin saakeli suostuu niinku liikkumaan niinku tuolla rokettiboostilla. Joo. Tuo hämähäkki otti kans niinku vittu puolet lippaasta. No siis mäkin just silleen, että kyllä on kestävä, herranjestas. Tai sit aseet on vaan paskoja. No sekin varmaan johtuu kyllä siinä. Veikkasin kyllä just se. Tää on tää niinku tää... Ei oo A-tiimi kyllä nyt tämä meidän osasto kyllä meneillä tää. Ei, tää on niinku se Special Forces. Just sille. Just sille, että te ootte tää niinku tää... Se ala-asteella joutte siihen erityisluokkaan. Te ootte nyt tää armeijassa sama. Tää on se ryhmä, mikä ei mitään löydetty mihinkään muuhun. Niinku paikkaan. Niinku kuvitellaan niinku toi... Battlefield Bad Company, se niinku osasto se, että ei ole sovellut mihinkään muuhun, mut vaan niinku vielä kehitysvammaisempana. Mä pelasin sinut siviilis ja putosit niin korkealta. Ai, sä oot ihan fine! Sillä vaan oli hirveet ragdoll-efektit äsken ja ei, se oli ihan fine. Se näytti ihan kun se tota, koko niinku vittu selkäranko olisi mennyt puoliksi, mutta nope. Se on fine. Vai että yrität ottaa maailman valtas. Tiri-tiri-tiri-tiri.
Oo, oh, Phoenix. Ykkönen. Uusi ase. Kertoo hyvin paljon mikä joo, se on. Joo, se on. Se on. Tää on pakko käydä niinku vaan kaikki mahdolliset läpi. Niinpä. Otan kun vanhan kunnon Rangerin kyllä mä kaikista mukavin niinku sillä. Joo. Itse on vaan tykästynyt tähän hirveen hitaaseen. Mä tykkään tommosista, jotka näyttää vähän sen. Niin. Ei, kun mulla on vaan uusi ase. Niin. Okei. Niin mä tykkään just se, niinku tässä Fencerin niinku miltä se näyttää, koska mulle tulee hirveen paljon mieleen Warhammeri tässä ukossa. Niin joo, yes! Heresi! se on hyvä se, kun mä jossain vaiheessa löysin kuva Facebookissa näin kuva, missä oli tota... Oli justiin toi Space Marine oli, se repi niinku My Little Pony niinku kahti ja sanoi just sitä, että ponit ovat, ystävyys on taikaa, ystävyys on kerettiläisyyttä. Herra jes, nyt jo kerettiläisyyttä, just. Vai tämä on aika creepy. Kun ei näe ees noita vihollisia, missä ne on? Ne on niinku suora edessä, mutta niitä ei näe. Siellä ne on! Hyi, tää on aika pelottava. Sanoisin jopa, että aika kriipi. Bonk! Ai, ei ne osuukka. Me elkein ulko siellä katossa riehuta. Okei, alas! Hän on täällä. Siis kun mulla on missä vaiheessa niinku aikaa niinku tutkia noita hemmetin emote noita paikkoja, niin koitan nyt etsiä sitä just jotain tauntia, missä se sanoi just sen, että go back to space where you came from. No kun se pääsi, kun näitä on niin paljon. Niin on, siitä on miljoona eri niinku listaa sit niinku... Niinku otat silleen, että okei, tässä on reply, silleen, mutta siellä on alla niinku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tää ei ollutkaan käytännöllinen tämä, kato, tää on tää mun ase. Tää on kato missile launcheri. Okei. Joka periaatteessa lukittuu kohteeseen, lukittuu nopeesti. Mut sitten kun se osuu, niin näin. Joo, ei oo kyllä. Hirveen käytännön kyllä tullut tässä tilanteessa. Silleen onhan se siisti näköinen, mutta siihen se vähän jääkin. Hyy, kun taitoo tos monta. Tulee ihan kylmät väreet, kun nää liikkuu jopa niin niinku hyönteisen lailla. Näet loppupanaukset. Mortar käyttö. Oi vittu. Sinne se meni. Joo, tää tulee sillä Allahu Akbar momentteja. Okei. Okay. Nyt mulla tippuu pädikin vielä. Kaikki rahat. Kaikki vaan rikki, joka on oma. Tai vaihtoehtoisesti kauhupelejä pelataan sillä mentaliteetillä, että ota kaikki mukaan, mikä on naulattu kiinni. Se tai sitten roolipelit on semmosia, että Falloutin pelaaminen muun muassa on just semmoista, että niinku varasta kaikki, mitä ei ole naulattu kiinni. Se on ihan totta, että Falloutista kaikki pöntöt on tutkittava, se vaan ei et voi jättää yhtäkään pöntöäkään. Joo, ja sitten just jos ei ole aikaisemmin pelannut, esimerkiksi Fallout New Vegasia kun pelaa, niin sit jos ei ole pelannut aikaisemmin, niin ei tiedä mitä vittua tarvitsee, mitä ei. Sit sulla on jotain vittu lusikka kertaa 32 sun niinku inventorissa. No mä oon just semmo, mä oon niin hordaaja peleissä, niin mä oon silleen, että no, mulla on tätä mukia liiku 30, mutta kyllä mä sen yhden vielä tarvii. Ja ihan varmasti johonkin minä sen vaadin. Herran jessas, näitä tulee paljon. Katos. Poink! Poink! Wait, spider? Giant spider like bug. Okei. Okay. Olisiko vaikka hämähäkki? Niin jos sinne voisiko tarkentaa vähän. Mä veikkaan, että sä tiedät mikä se on, mutta sä et vaan niinku... No itseasiassa hämähäkkihän ei ole tota ötökkä. Näin se niinku on virallisesti. Se on 8 jalkaa. Se luetellaan, onko se nyt selkärankaisia. Joo, se on niinku ihan outo, että se niinku sellaisia
Kumpaan suuntaan tässä pitäis mennä? Siellä, niin on... Hei! Hei! Älä vittu loikka minun päälle! Jesus Christ! Tuli kriipi. Se vaan loikas jostain pimeydestä yhtäkkiä sille. Moi! Mitä kamikat se lentäjänä? Varo... Hei, Jesus! Täällä niinku, täällä on missileitä räjähtelee nyt. Ja mä huomaan ympärillä vaan sille yrittäväisä sille. Mitä ei... Iu, iu. Tästä asiasta mä tykkään. Näin. Tää on kyllä, no sä... se ainakin valostaa myös täällä pimeessä aika hyvin. Mä siis, jos ei tässä pelissä ole minikokoista niinku ydinasetta, niin mä oon pettynyt. Niin joo, siinä vaiheessa. Se on ihan totta, mä oon ihan samassa kyllä pettynyt. Joo, se on vähän niinku, onks sä pelannut Mass Effect 2 ikinä? Mä oon pelannut kaikki. Joo, no siis Mass Effect 2 ihan lopussa sä saat käytännössä minikokoisen ydinaseen. Niin saat, Älä käytä sitä siinä viimeisessä taistelussa. No joo, ei varmaan, koska se on suljettu alue. Niin, sitä justiin. Tätä mä menin käyttää ja jotenkin mysteerisesti kuolin, kun vittu kun se käytännössä tuli niinku semmonen pienikokoinen vetypommi. Tai semmonen niinku asekäyttöinen vetypommi niinku räjähti siihen niinku hangarissa. Vittu, oota kyllä Andromeda vähän niinku vähän liikaa. Mä ite varauksella suhtaudun siihen. Ite on niinku, se on mun lempipelisarja ikinä, mikä on ollut. Siis se on hyvä, mut siis mä ite suhtaudun vähän varauksella sen takia, että koska sieltä BioWarelta on lähtenyt niin paljon porukkaa pois. Plus sit se, että se on kuitenkin se, että siinä on se on EA-peli, niin mä suhtaudun aina varauksella EA-peleihin. Totta kai sama siis mullekin on, mutta mä just niin toivon, että ne tietää sen IP-vahvuuden, ne nyt ei oikeesti fuck it up. Joo, yksi mitä mä haluaisin, niin olisi se, että EA antaisi jo lisenssioikeuden niinku periaatteessa vaikka olisi EA:n alla niinku CD Projekt Redille, että ne tekisi tähtien sotapeli Witcher 3 formaatilla. No äläpä, siis sehän meinas olla vähän samantyylinen se 13.13, joka peruutti. Mutta totta kai se peruutti! Niin se kun se jo ton Lukas. Joo, se Lukas Bounty Hunter peli. Joo, justiin se joka just se minkä toi Disney lopetti niinku heti ensimmäisenä. Mm. Ja sit ne antoi tietysti sen lisenssi niinku kaikista niinku rahan ahneimmalle ja totta kai ne antaa. Niinku anti niinku kuluttaja firmalle. Jep. Se vähän kyllä masenti, mutta nythän niillä on siis tulossa niin hemmetisti Star Wars-pelejä, että on silleen mitä kaikkea mun pitäisi näistä niinku oikeesti niinku seurata ja mikä näistä on niin ja sit se, että mikä näistä oikeesti tulee olemaan niinku ostamisen arvoinen ja sit on sillä loppuviime, ei oikein mikään. Kyllä mä ootan ehkä eniten just sitä, joka on Respawnin tekee, joka on Titanfallin kehittäjä, koska ne sitä ymmärtää niinku mekkoja tämmösen ympärillä, niin sitä ootan sinällä niinku, totta kai mä ootan, koska mä ei tiedä niistä peleistä mitään. Mä haluaisin niinku uuden X-Wing-pelin, mut joka olisi niinku käytännössä toi Elite Dangerous tyylillä. Vähän ois siisti. Niinku oikeesti niinku avaruussimulaattori, mut ei tuu tapahtuun, koska EA, koska se ei ole semmonen niin... Ei oo tarpeeksi niinku tuottoisa kohdeyleisö. Ja ei, se ei oo myyvä nimi. Niin, se justiin. Se on niin typerä. Se oli kyllä niinku niin harmi, jos silloin ainoat X-Wing-peli, mitkä niin ne on sieltä 90-luvulta, ne hyvät. Niin on. Siihen se jäi. Rogue Squadron on. Se on huhu. Joo, ja sit se ihan niinku se PC se. Joo. Se PClle se ihan X-Wing-peli. Jep. Onhan, no hei, mutta hei, kyllähän siitä tuli se VR Experience. Voi jumalauta. Mä en oo kuullut muuten tommosesta. Joo, no siis sehän julkaistiin tossa E3:ssa, että ne on silleen, että joo, että VRlle tulee semmonen, en muista oliko se niinku PlayStation VR Exclusive. Joo. Että siitä tulee semmonen Experience, taisi olla, että se on niinku X-Wing jotain lennetään ja that's it. Se on VR X-Wingissä. Siis, no se on kuitenkin niinku... On kuitenkin niinku avaruussimulaattori. Niin on, VR, mutta eihän se tietenkään oo niinku full-fledged game, ei tiedä. Joo ei, ja siis mitä mä oon kuullu, niin toi Elite Dangerouskin on niinku Oculus Riftillä ihan uskomaton. Ai joo. Ei kun se oli se, joo, totta. Elite Dangerous on justiin se niinku peli, the game, niinku
niinku justi niin, se on niinku joo, tai siis se on justiin se peli mikä mitä varten niinku on niinku alun perin niinku ruvettu luomaan justiin noita VR juttuja. Joo, mustakin tuntuu että VR on niinku oikeesti tarkoitettu periaatteessa kahdelle asialle, pornolle ja spacemeille. Mitä ylipäätään simulaattoreille. Ylipäätänsä, jep, jossa sä pääset vähän niinku täydellisesti mukaan siihen. Jep. Mutta on niinku moni kehunut sitä Insomniakin, sitä Edge of Nowhere, joka on niinku kauhupeli kolmannessa persoonassa. Totta kai se on taas se, kolmannen persoona. Oliko se tota, onko se Oculus Riftille vai? Oh, joo, Oculus. Okay, joo. Mä en Oculus Riftiä hirveemmin. En mäkään. Siis mä en sen takia justiin, koska siis Oculus Riftissä ei tuu niitä kapuloita mukana, ne pitää tilata ensinnäkin erikseen. Niin ja ensinnäkin siinä, milloin ne tulee. Niin milloin ne tulee. Lisäksi ne on niinku teurastanut aivan täysin kaikki yli puolet niistä lupauksista, mitä ne on tehnyt silloin aikoinaan. Mm-hmm. Ja niin edespäin. Se on taas siinä, että tuossa taas näki sen, että uusi teknologia ja liian isoa palaa haettiin kerran. Niin ja siinäkin on se, että Oculus Riftin omistaa Facebook nykyään. Se on pahin juttu, että niillä on, totta kai niillä on hyvä, ne sai rahastuksia, ne sai tehtyä siitä tosi siistin näköisen ja niinku varmasti teknologiaa pelittää, mutta se on just siinä, että niillä on enemmänkin tommonen yhtiö takana, jolla on vaan vähän niinku vaan money mielessä. Joo, niin ja niillä on tietysti Facebookilla on muutakin, että niillä ei pelkästään se niinku, niillä joo, ei pelkästään se raha mielessä, niillä on myös muitakin niinku niitä. Mm-hmm. Sille, että miten saa Facebookia enemmän käyttäjä tai niin, että eikä saada niin, siitä muuten, paljon muutenkin enemmän. Ja muutenkin tiedonkeruuta sun muuta, mitä kaikkea nyt voi olla. Joo, no Googlehan on siinä hyvä, ne voisiko yhdistää sen kanssa voimat. Joo. Googlehan liittyy varsinkin näiden salaisten tietojen se voi olla, että toi Google ei lähde mukaan, koska Googlehan koitti ostaa Facebookin aikoinaan, ja sen takia meillä on nykyään Google Plussa pakollisena, joka vitun asia sen takia, että ne Google koitti alun perin ostaa Facebookia, ja sitten Facebook ei tai Zuckerberg ei myynyt sitä. En olisi kyllä periaatteessa itsekään myynyt, jos oikein sanotaan. Taas olisi ollut ehkä parempi vaihtoehto kuin Google Plussa nykyään, mutta onneksi sen nykyinen integrointi on vähän niinku ei mitään enää. Se ei ole niin aggressiivinen kuin silloin aikoinaan ja se on korjattu suuremmassa osaksi. Jep. Paitsi ainoa mitä siinä on tosissaan ongelmia on just nämä, millä tavalla kommenttisektiot toimii. Ja se, että sä voit tehdä samalla nimellä eri tunnuksia. Joo, siis siinä on se hirveä justin se, että niinku, no vittu Artemis. Eli ohjainhangeri GP, niin sehän joutui lopettaa YouTubettamisen sen takia, että joku meni joku meni tekemään feikkiprofiilin sen nimissä ja meni haukkuu muita tekijöitä. Aivan täysin, joten ne kaikki tuli sitten niinku Artemiksen kanavalle ja voi vitsi. Niinku tuo just on niin järjetöntä, että mistä vuodelta 2000 se saakeli, että ei niinku voi tehdä samoja käyttäjätunnuksia nimellä, samaa nimisiä. Niinku ihan järjetöntä. Se on ollut mitkä miljoonassa paikassa jo vuodesta 2003 tyyli alkaen. Et voi tehdä samalla nimellä. Jee, mitkä myöhemmin ajassa taaksepäin myöhemmin. Juu, ei. Arvostetaan vanhaa retrojuttua. Joo. Onko sä muuten huomannut tän, että silloin back in the days, silloin kun sä oot ollut ala-asteella, teillä on ollut ATK-tunteja, niin ATK-luokan seinät on ollut kaikki täynnä niitä huomioita, että älä ikinä kerro osoitetta, niin kokoanimeas ja näitä. Nykyään siihen kannustetaan. Et niinku, joo, siis kaikki liitetään kaikkialle. Joo, siis me voidaan antaa sulle parhaat edut tästä meidän jutusta. Joo. Ei, mutta mä veikkaan, mitä siinä on tapahtunut. Niin on justiin se, että vanhemmat on oppinut käyttämään tietokoneita. Niin joo, niin, sehän siinä on. Niin nyt ei tarvii enää. Nyt ollaan sillä että nyt on pakko kaikkien olla ihan avoimena kaikille. niin. Yhtään anonyymiteettiä ei saa olla. Ei tietenkään. Sehän siinä on just paha, että kun... Tai no, just että anonyymisyys on ongelma edelleenkin. Ja siitä vaan, kun ei valitettavasti pääse eroon internetissä, mutta... En tiedä, mun, tuossa mun, niinku... Mun mielestä anonyymiteetti itsessään ei ole ongelma. Mun mielestä on jotain, mihin pitäisi pyrkiä internetissä. Koska jos sä oot täysin avoimena internetissä, niin silloin sä oot niinku niin avoimena hyökkäyksille. Ihmiset ei ota läheskään tarpeeksi huomioon sitä yksityisyyttä internetissä enää nykyään. Ei siis todellakaan, mutta mitä mä tarkoitan, että se anonyymin periaatteessa on sinällä vähän ongelma just sen takia, että sä pystyt pysymään anonyyminen, sä voit tehdä ihan mitä vaan, sä voit sanoa kelle mitä vaan, eikä siihen voit päästä vastuussa siitä mitenkään. Totta kai siinä on just toi kääntöpuoli, että jos hyvä, että olisi kaikki niinku tiedot anonyymisesti jostain, eikä niitä pystyisi esimerkiksi mistään hakemaan, tai niinku kukaan ei pystyisi häkkäämään niitä, mutta ei se vaan toimi.
liian paljon ongelmia pitää niinku... Ei vaan pysty, se... Mä en oo muuten käyttänyt niinku kahteen tehtävään muuta asetta kuin tätä raketin heitintä. Ei se tarvi muuta. Nää on seuraavia ohjuksia vielä, et nää niinku seuraa tuo kohdetta. No se, ei mä pitää, kamaa, ei se oo ihan miten vaan. Totta kai, jos haluaisi olla periaatteessa videon puolesta silleen, että no, minäpä näytän vähän erilaisia aseita tässä. Niin, mutta... no, mä en. En minäkään vitsi, minäkin nyt on käyttänyt yli tätä mortaria, tätä spearia vähän lähes eksklusiivisesti. Herranjumala! Nyt se töhämääkin totta vielä lähden. Poink! Hehe. Poink! Oho, sieltä lähti hämääkki, lähti niinku pyöriä. Joo, no kyllä lähtee välillä vähän niinku hauska seurata, mitenkö noin fysiikat toimii. Hyi vittu! No niin, ja sit se ammut tietysti ohi, perkele. Totta kai. Saklin ruumis mei poikkeen. Mitäs sä siinä teet? Jaap. Hetkinen. Niin se... Taas työ piltat sen rakennuksen takana, minä tuhon teen rakennuksen. Plunk. Oh, miten nyt takana on tuolla vielä? Tuos. Point. Hehehe. Wuh! Yks taitaa olla tämän tuolla. Siis sä oikeesti näytät ihan niinku Warhammer 40K niinku niin? Space Marineltä. No se pääsee. Kypärää myöden. Joo, siis kypärähän mulle ekana tuli, kun mä huomasin, että ei vittu, toihan näyttää ihan suoraan. Ei puutu kuin vähän isommat shoulder padit. Joo, mä haluaisin pelata läpi sen kunnolla sen, tota, sen Warhammer 40K sen pelin läpi. Se Space Marine peli. Ai niin se, totta. Se on justi se hack and slash se... Jep. Se on niinku, kokeilija, se oli ihan jees. Se ei ole mitenkään erikoinen peli, mutta mitä tulee niinku Warhammer peleihin, niin se on parhaimmasta päästä, koska siis Games Workshop on ottanut tehtäväkseen huorata sitä lisenssiä ihan vittu kenelle tahansa. No pakko se on niitten jostain saa rahaa just, koska niinku sehän siinä on, että se ei enää myy sillä niinku enää niitä fyysisiä tuotteita niin paljon. Ne nyt päätti sitten antaa jakoa sen videopelin lisenssi sille. Joo. Siinäkin on yksinkertaisesti se niin siinä vittu tuotteessa, että ne on ihan törkeen kalliita. Ne on kallistunut niinku viimeisen 10 vuoden aikana aivan törkeästi ne miniatyyrit. Jep. Varsinkin jos puhutaan Suomesta, niin tota joo, Suomessa ne on niinku kalliimpia kuin niinku ikinä. No siinä on harmi, koska ne kuitenkin niinku... Se on niinku hieno kulttuuri ja siihen varmaan haluttais tosi paljon ihmisiä kokeilemaan sitä, mutta kun... Se käy kukkaroissa, se on vähän sama kuin VR nykyään. Niin. Jos sä haluat kokeilla sen, niin sä vaadit paljon massia. Niin, ja sit se on vähän sama juttu kuin mikä PC-pelaaminen tai puutarhahoito tai mikään tämmönen, että se on niinku, se on ikinä se ei ole täydellistä, mutta se on vaan siinä, että sä pystyt nauttimaan ne sit jotenkin, niin se vaatii sen, että sulla on niinku seuraamis pelata. Niinpä. Tuo yks hämääkki lentelee selälleen tuolla. No, enkäs osuu. Joo, ei mut siis justi se, että kun siellä Warhammerissa olisi niin paljon enemmän potentiaalia niinku muuhunkin. Ois todellakin, kun niihin miljooniin mobiilipeleihin, mistä sitä on tullut. Niin, ja vittu line defense ja vittu mitä kaikkea. Joo, niitä on tullut ihan järjettömästi. Mut siis sehän siinä tottakai siinä on hyvä puoli, että tosi monelle kehittelijälle annetaan mahdollisuus työstää IP:tä, joka on monta vuotta vanha. Joo. Ja siinä on tosi paljon niinku otettavaa, ja kyllähän sieltä on tullut pari hyvää, mutta kun... Siinä on niin paljon sitä läjää sontaa. Niin on, koska sit siellä on niin monta semmosia niinku nopeasti rikastujia. Jep, niinku niitä, jotka haluu nopeasti rikastua niinku sillä IP:llä. Mut onneksi noi Warhammer-fanit on aika itsetietoisia siitä, että niinku ei kannata mitään peliä ottaa niinku... On mitään helvettiä. Jaa! Mä ammuin missille, niin se niinku laskeutui suoraan mun jalkoihin ja räjähti. Minä olen maan pelastus suojelumit yksikössä. Minä tiedän sitä. Miten toimii. No, saatana Niinisalo tykistöprikaati tasosta oikein tää nyt menoo. Joo, kyllä itekin ammuin vittu. Oli silleen, että okei, mä menen tän aijan taakse, mä ammun täältä. Mä ammun sitä aitoa ja mä räjähin ite sitä. Sakli aita ja sen tehokkaat kestämiset minun missileihin. Vittu, täällä on näitä.
Nyt älä... on se mininuke aika hyödyllinen. Nyt kyllä olis kyllä aika lähellä kyllä semmonen tilanne, missä vois vähän niinku semmonen pikku, suuri paniikkinappi olla silleen. Joo, mä voisin painaa tätä. Joo, se on nimenomaan paniikkinappula. Se on se Yhdysvaltain paniikkinappula nuke. Se on, ja taas sitten venäläisillä se on vaan muuten vaan nappi. Niin. Pohjois-Korealla se on tiistai niinku poliittinen kannanottonappula. Niinpä. Ai pojat. Ei mut siis se oli naurettavaa se, kuinka peloissaan ihmiset oikeesti oli jossain vai siitä Pohjois-Korean uhasta, kun käytännössä se miten ne kuljettaa esimerkiksi heidän asevarusteitaan, niin on vittu 50-luvun Neuvostoliiton aikaisilla traktoreilla sun muilla. Jep. Mut sehän siinä on, kun internetti paisuttaa sen tilanteen enemmän kuin mikään muu. Ja siinäkin oli justiin se, että kun ne ase-ekspertit justiin tämmöset niinku jotain niinku Saksasta joku, oliko justiin joku saksalainenkin ase-ekspertti, oli kattonut niitä, kun niillä on justi ollut niitä sotilasparaateja, niin kattonut niitä niinku ohjuksia, mitä niillä siellä on esillä, niin ne on kaikki niinku proppeja. No niinku prototyyppejä, ne ei oo niinku mitenkään toimintakunnossa, et siellä ei hyvä, jos siellä on olemassa mitään sisällä edes. No, sillä saa ne skeptikot skeptisiksi sinne. Joo. Mut sit taas pitää muistaa, että jenkit hävis Vietnamin sodan, jossa maailman yksi suurimmista asemahdeista niinku hävis käytännössä sodan joukolle maanviljelijöitä, joilla oli käytössä vittu 40 vuotta vanhat aseet. No se on totta. Mut se meni enemmänkin sen piikki, että ne ei osannut valmistautua niinku vittu alkuunkaan siihen niinku taisteluun. Niinhän se oli. Mä oikein odotan sitä, että siihen video tulee joku kommentoimaan, että ei USA nyt hävinnyt mitään Vietnamin sotaa. Mä odotan just kanssa, että kun heti kun mennään politiikkaan, niin sitten heti porukka rupee huutamaan omia mielipiteitä. Siis jenkit tykkää nähdä sen voittona. Tykkää nähdä sen Vietnamin sodan voittona, mutta oikeesti ne sai niinku helvetin pahasti pataan. Sen takia ne joutui käyttäjäänkin ne napalmia sieltä, että ne pääsi sieltä helvettiin. Niinpä. Mutta helpompia se on myyä sitten kansalle. Jep. Että joo, kyllä me voitettiin tää, joo. Joo.